Sille niinku No näytäpä miten ne esitellään. Näin vaan. Voittaa varmasti. No niin, Ja kenen pidät vuoro? sitä siinä vielä. Niin. Kenen vuoro? Ah. Seuraavaksi annat sen mulle. Ai tämä koko paska. Onks se mun vuoro? Joo. Tuo musiikki kuuluu. Sieltä mistä sen ei pitäisi. Onko mun vuoro? Nyt rupeaa mennä jo vähän yli. Miksi mä vajoon? En mä ymmärrä. Miten kukaan vaihtoi suunnan? Vittu oikeesti, kuka tuon punaisen kesken laittaa? Kenen vuoro? Mon. Katon oikein ati-ikäistä. Mikä tuo on? En mä tiedä. Miksi sä Mä itkin. Mä itkin äsken. Miksi sä kuvat omia kortteja? Mä vaan kuvaan kato tästä perspektiivistä. Se näkee sun kaikki kortit. Niin. Vaitikka. Se on minusta Nyt seuraava. mä voisin ottaa ton. Hei, terve! Niin mitäkö, kenen vuoro? Minusta seuraavan. Mitä? No niin, kenen vuoro se on? No laita kortti! Mulla on ihan liikaa näitä kortteja teidän. Periään. Kuka joutuu nostaa? Aleksi. Aleksi joutuu aina nostamaan. Mä olen sitä pommitetaan merkki. Aha, se kun Aleksi joutuu nostamaan. Onhan se. No niin, älä yrpoi. Ai mikä väri? Mikä väri? Mikä väri? Mikä väri? Se oli vihreä. Miten niin? Mikä väri? Mikä mä tonne? Minkä sä laittoit väri? No niin. Ai kumpi se oli? Oh, danke, Uno. Nosta 3 korttia. No sanoin Uno. Onko se mun vuoro? On. Oh, fuck it. Kuka oikeesti käskee laittaa tuota punaista tuohon? En tiedä. Muthan fucking No Aleksi. kuka käski laittaa vitosen, kiitos Essi. No niin, kattokaa nyt mitä te teitte! No siis mitä sä siinä? Hyvä Toni. Tiimipeliä selvästi. Mä en tiedä, mä en oo niinku jotkut. Kenen vuoro se on? Kenen vuoro se on? Essi nosta 2 korttia. No 4. Nosta 4. Oh, Eikö saa laittaa, jos joutuu? Ei. Johannes tosi seksikäs. Noniin. Iita sun vuoro. Oi, en mä katso. mitä? Sun vuoro. Mennään katsomaan. Mennään katsomaan. No tossa on me. On. Tää meni ihan höpööksi oikeesti. Tää meni ihan Pelataan nyt loppuun tämä. Okei, pelaat. Koska se jäi tähän. Mekä yppii tästä pois. Älä lähde karkuun. Minä lähden. En mä tiedä. Älä kysy multa. Moi. No niin. Yksi kuva on 1000. Se ei kuvaa. No. Näytä sekä kaverallekin. No. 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 Hardcore kiusaamista. No niin, jatka. Ei ollut se tässä semmoinen. Musta 3 korttia, se oli äsken 1 kortti käänsi. Sitten sen on Uno. Oh yeah. Hyväksi. Yeah. Huomenna YouTube. Opsi, missä? Ei oo. Mitä? Tomi.
Tomi, tuu pelaa. En jaksa. Tuu pelaa. Ei jaksa. Tuu pelaa. Ei jaksa. Tuu pelaa. Ei jaksa. Tuu pelaa. Turpa kiinni. Tuu pelaa. Mitä karkkia mä hommaan? Mistä? Kauppasta. Onko sulla niin paljon Mistä rahaa? kysyt? Valkoinen. Sulla on niin paljon rahaa. Mitä? Tää tulee videolla, voi jumala. Tässä pelataan uloa. Jyri Vessin. Ei. Jyri Vessin. Mä näytän sulle sen kuvan kohta. Mikä kuva? Mikä kuva? Se minkä sä näytit mulle äsken. No. Fuck it. Ikkunan alle. Mene. Markus Jouli.